Let's start again. So, distinguished minister, experts, asuntoministeri, hyvät asiantuntijat, hyvät naiset ja herrat. Nyt on aika käynnistää Sitran uusi ohjelma, energiaohjelma. Ja haluaisin itse asiassa tässä ottaa esiin toisenkin otsakkeen. Tässä Jukka Noponen jo otti esiin tämän seminaarin otsikon tai nimen, mutta toinen otsikko, johon törmäsin, kun luin uutisia kansainvälisen energiajärjestön työstä ja sen energianäkymistä 2008. Siellä puhuttiin sanoin nyt tai ei koskaan. Ja se on minusta hyvin ilmaistu, kun puhutaan tämän tapaisen ohjelman lanseeraamisesta. Meidän on todella tartuttava toimeen nyt tai ei koskaan. Sen tapaisia ovat nuo haasteet nyt edessämme. Tuo kansainvälisen energiajärjestön raportti piti sisällään monia eri vaihtoehtoja tulevaisuuden osalta. Jos tämänhetkistä suuntausta jatketaan, eli tämä on tavallaan tämä perusvaihtoehto, baseline-vaihtoehto IEA:n termin mukaan, niin että jatketaan business as usual -periaatteella, tämä tarkoittaisi sitä, että vuoteen 2030 mennessä hiilidioksidipäästöt nousisivat 130% ja öljyn kulutus 70%. Ja itse otin osaa vastikään seminaarin Yhdysvalloissa, jossa Chevronin varatoimitusjohtaja kuvaili sitä, mitä se käytännössä merkitsee, jos todella jatketaan asioita tavalliseen tapaan. Chevron on investoinut uuteen öljyntuotantolaitoksen Kazakstanissa, ja tuo projekti on nyt saatettu päätökseen, ja sen vaikutus maailman öljyvarantoihin tulee olemaan 0,3%. Ja tuo investointi on kuitenkin Panaman kanavan rakennuskustannusten luokkaa. Eli jos ja kun kulutus kasvaa noin 3% vuodessa, tämä tarkoittaa sitä, että tarvittaisiin 10 Panaman kanavan investoinnin suuruista investointia päivässä öljyn kulutuksen tyydyttämiseksi. Eli se ajatus, että voisimme jatkaa toimintaa entiseen malliin, on aivan mahdoton ajatusmalli resurssinäkökulmasta, ja vieläkin mahdottomampaa se on ympäristönäkökulmasta tarkasteltuna. Toinen vaihtoehto, joka tuossa raportissa otettiin esiin, on tällainen toimintaskenaario, jossa ajatellaan, että hiilidioksidipäästöt saadaan vakiinnutettua nykytasolle, mutta sekään ei ole välttämättä kovin hyvä skenaario. Sitten tällainen niin sanottu blue-skenaario, jossa lasketaan, että vuoteen 2050 mennessä hiilidioksidipäästöjä voitaisiin leikata 50% nykyisestä. Se olisi se tie, jota kansainvälinen energiajärjestö tällä hetkellä suosittaa. Mitä tämä sitten merkitsee? Se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi tehdä 45 biljoonan dollarin edestä investointeja vuoteen 2050 mennessä näihin tavoitteisiin pääsemiseksi. Eli tarvitaan todellista vallankumousta. Tyypillisesti ihan vallankumouksissa ensin tuhotaan ja sitten aletaan rakentaa jotain uutta vaiheittain. Nyt tarvitaan kuitenkin uudenlaista vallankumousta, ja itse uskon, että tämän vallankumouksen tulisi olla systeeminen vallankumous. Ei riitä, että meillä on tällaisia ylhäältä alaspäin suuntautuvia järjestelyjä, vaan se, mitä tarvitaan myös, on myös alhaalta ylöspäin ruohonjuuritasolta etenevää toimintaa ja lähestymistapaa ja näiden kahden eri toimintatavan yhdistelmiä. Ja tästä syystä juuri Sitra on nyt lähtenyt mukaan tähän toimintaan. Uskomme, että me olemme paras toimija Suomessa luomaan mahdollisuuksia tämän tapaisiin systeemiselle lähestymistavalle. Ja nyt aion siirtyä puhumaan suomea, koska pystyn paremmin kertomaan, mitä tämä käytännössä tarkoittaisi, kun voin käyttää äidinkieltäni. Sitra on siis ollut tällaisten systeemisten muutosten toteuttaja. Ja kun siirryimme ohjelmapohjaiseen toimintamalliin vuonna 2004, niin tämä piirre Sitran toiminnassa on korostunut. Me haluamme toimia kahdella akselilla. Haluamme vaikuttaa
ylätason strategisesta päätöksenteosta aina ruohonjuuritason kehittämishankkeisiin saakka. Ja toisaalta haluamme olla mukana ennakoimassa, suunnittelemassa tulevaisuutta, mutta samalla myös tekemässä hyvin käytännöllisiä päätöksiä sen tulevaisuuden realisoimiseksi, joka tarkoittaa viime kädessä pääomasijoituksia yrityksiin, jotka ovat hyvin tärkeitä muuttujia ja muutoksen tekijöitä. Miten tällaisella toimintamallilla, systeemisellä toimintamallilla voitaisiin sitten edistää energia-alalla tarvittavaa kehitystä? Realistista on valita tarkasti rajattu alue, ja tässä mielessä me päädyimme kahteen alueeseen, yhdyskuntien energian käyttöön sekä järkevien energiaratkaisujen tuottamiseen kansalaisten arkeen. Halusimme löytää kaksi aluetta, jolla uskomme, että tällä systeemisellä toimintamallilla voidaan saavuttaa tehokkaasti tuloksia aikaiseksi. Yhdyskuntien energiakäytön alueella haaste on se, että toimijoita on paljon, ristiriitaisiakin intressejä, alue on pirstaloitunut, tehdään se paljon, saadaan aikaan paljon hyvääkin, mutta samalla syntyy paljon osaoptimointia, joka ei johda kokonaisuuden kannalta parhaisiin mahdollisiin tuloksiin. Tarvitaan siis kansallinen tahtotila, toimiva arkkitehtuuri ja selkeät kannustimet energiatehokkuuteen. Se on se tavoite, jonka tälle alueelle olemme asettaneet. Vallankumoukselliset haasteet vaativat myös vallankumouksellisia keinoja. Täytyy löytää aivan uusia lähestymistapoja. Ja uskomme, että tulevaisuudessa rakennukset ja kiinteistöt voidaan nähdä ei pelkästään energian kuluttajina, vaan yhä suuremmassa määrin myös energian tuottajina. Uskomme samoin, että niinkään alueet voivat muuttua energian kuluttajista omavaraisiksi vyöhykkeiksi. Uskomme, että löydetään teollisia ratkaisuja korjausrakentamiseen, ja korjausrakentamisen osuus tulee kasvamaan radikaalisti, ja siellä viime kädessä mitataan, kuinka tehokkaasti me pystymme luomaan jotakin uutta. Uudisrakentamisessa on sittenkin paljon helpompi edetä toimintamallien muuttamisessa. Ja sitten tarvitaan pikaisia läpimurtoja. Ei riitä, että meillä on matalienergia rakentamisessa muutaman kohteen esimerkkejä, vaan tarvitsemme kymmeniä tuhansia kohteita ja nopeasti. Asennemuutoksista ja uusista toimintamalleista, joita tarvitaan sitten kansalaisille, täytyy lähteä siitä, että ei kansalainen voi toimia pelkästään omatoimisesti, ja vaikka kannustimiakin olisi olemassa, ei sekään riitä, vaan tarvitaan tietynlaisia arkkitehtuuria, jotta asiat voivat muuttua. Ei voi edellyttää, että esimerkiksi standby-kulutuksen vähentämiseksi jokainen yksityinen kansalainen erikseen ryhtyy toimenpiteisiin, vaan täytyy pystyä rakentamaan toimintamalleja, jotka tekevät standby-kulutuksen vähentämisen tai radikaalin pudottamisen mahdolliseksi kansalaisille hyvin yksinkertaisilla tavoilla. Mutta mikä on äärimmäisen tärkeää, kansalaiset ovat energiapolitiikassa valintoja tekeviä kuluttajia, ja mikä tärkeintä, nämä kuluttajat voivat omilla valinnoillaan hyvinkin vahvasti vaikuttaa lopputulokseen. Hyvät kuulijat, tässä aineksia, joilla Sitra on lähdössä uuteen ohjelmaan, olemme hyvin vakuuttuneita siitä, että olemme tekemässä työtä tärkeällä alueella. Tämän tilaisuuden osanottajamäärä kertoo siitä, että olemme myöskin alueella, jossa yhteistyökumppaneita on paljon. Halukkuus yhteistyöhön on erittäin suurta, ja se luo hyvät edellytykset onnistuneelle ohjelmalle. Ja voisi sanoa niin, että meidän haasteemme on se, että me tarvitsemme kolmea ainesosaa, jotta kaikki menee hyvin. Ja toivon, että meidän ohjelmajohtomme pystyy kaikkia näitä kolmea sopivassa suhteessa löytämään. Nimittäin käytän nyt englanninkielisiä termejä, mutta puhun edelleen suomea. On kaikissa asioissa tarvitaan vision, mission ja passion. Ja jos jossakin, niin tällä alueella kaikki nämä kolme elementtiä ovat aivan välttämättömiä, jota hyvää lopputulosta syntyy. Sitra on omalta osaltaan vahvasti sitoutunut tähän ohjelmaan. Olemme valmiit panemaan tähän sekä rahallista panosta että muuta panosta. Ja uskomme, että me olemme tekemässä osaa siitä vallankumousta, jota kansainvälinen energiajärjestökin peräänkuuluttaa. Ja uskon, että Suomi on tällaisen rauhanomaisen vallankumouksen tekemiselle loistava ympäristö. Ehkä on vaikea maailmasta löytää parempaa toimintaympäristöä tämän vallankumouksen toteuttamiselle, mutta
ehtona on se, että sitä ei vain suunnitella, vaan sitä myös sitten tehdään. Tervetuloa tähän seminaariin ja onnea menestystä ohjelmalle. Uskon, että tästä tulee hyvää jälkeä. Kiitoksia.